Kriisitilanteet muuttaa usein yritysten toimintaympäristöä nopeasti. Silloin moni yritys siirtyy automaattisesti selviytymistilaan ja keskittyy lyhyen aikavälin operatiivisiin haasteisiin. Mutta tämä voi johtaa strategian aliarvostukseen. Lyhyt tähtäin on tietenkin tärkeä, mutta se ei saisi varjostaa pitkän aikavälin ajattelua. Strategia on yrityksen kompassi, joka ohjaa kohti kestävää menestystä läpi vaikeiden aikojen. Tavallinen virhe on, että jätetään strategian katselmointi ja päivitys väliin. Nyt on tärkeämpää kuin koskaan katsoa eteenpäin, luoda skenaarioita, ymmärtää ja sopeutua. AI on uusi kristallipallo. Tekoälyn mahdollistama luovuus on oiva mahdollisuus uusiutua, parantaa kilpailuetua ja palvella asiakkaita entistä paremmin.